Tervetuloa takaisin villiin länteen, jossa John Marston yrittää saada vanhan jengikaverinsa Bill Williamsonin edesvastuuseen teoistaan. Hänen vaimonsa ja lapsensa, siis John Marstonin, on panttivankina tästä asiasta. Ja hän on nyt sitten ensimmäisen kerran käynyt jo tuolla Bill Williamsonin piilopaikan, eli Fort Mercerin, tuolla porteilla kolkuttelemassa ja sai sitten sieltä luodin kitusiin, niin nyt täytyy sitten kerätä ystäviä ja matkatovereita sitten ja muitakin apuja, että saataisiin uusi yritys tuonne Fort Merceriin hyökkäykseen. Ja me ollaan jo yksi tällainen löydetty sitten. Ui, mikä siellä on? Pupu Jussikka, ettei se nyt jäänyt hevosen alle, ei. Joku se olikin armadillo. Ajattelin, että se olisi ollut vyötiäinen. Ajattelin, että se olisi ollut Pupu Jussi, niin oltaisi vähän sharpshooter challengea voitu saada eteenpäin. No siellä on Pupu Jussikka. Mutta mihin se meni? Se oli armadillo. Pupuja liikkuu täällä yöaikaan, niin pitää kyllä olla silmä kovana. Sekin oli armadillo. Ei nyt turhaan tapeta me. Me ollaan metsästäjiä, ei. Ei tappajia. Niin. Ollaan tämä Sheriffin kanssa lyöttäydytty yhteen. Ja sitten Bonnie McFarlane, tämmönen rouvashenkilö. Sen oman karjatilan omistaja. Ja nyt sitten käydään etsimässä Mr. West Dickens käsiimme, josta oli puhetta tuossa edellisen osan lopussa. Eli tämmönen pienoinen huijari. Tiedemies. Tai ainakin väittää itse olevansa tiedemies. Myy tämmösiä litkuja ja mikstuuroita, joiden sitten pitäisi ihmisiä voimistaa jotenkin ihmeellisesti. Täällähän makaakin. Ja West Dickens, vaikka onkin tiedemiehiä, niin ei mikään valtavan suuri älyn jättiläinen ole. Ja jotenkin omaa omissa kirjoissani ehkä yksi niin kuin sanottaisinko, että jopa ärsyttävimpiä hahmoja luo tässä pelissä. Ilmeisesti vähän huonossa hapessa. St. Peter, open up them pearly gates! I'm coming home! Come on, mister. Ainakin mies on omien sanojensa mukaan aivan valmis jo tuonne helmiportille astumaan. Hurry, sir! I'm bleeding like a badly butchered hog! You'll be fine! Just focus! No ei kyllä nyt aivan hirveän suuria vuotoja näy miehellä missään, että onkohan vaan tippunut sieltä kärryjen kyyttistä, en osaa sanoa, mutta Mr. West Dickensin eliksiirikärry niin pitää nyt tuonne armadilloon roudata, ja se on pakko sanoa, että näin öiseen aikaan niin on vähän tympiä tehdä näitä tehtäviä, kun ei niin paljon näe etehensä, mutta niin näin sopivasti sattuu olemaan meillä kuitenkin tämä tehtävä tässä, kun kaikkia tehtäviä hän ei edes voi työaikaan suorittaa, niin okei, eli siis on ilmeisestikin sitten ollut jotakin tämmösiä pahalaisia sitten, jotka on West Dickensia ahdistaneet, koska hän heti sanoo, että kuinka monta lainsuojelta sitä voi ihminen yhden päivän aikana kohdata. John Marstonin nimen hän tunnisti sitten heti.
the scoundrels robbed me blind and left me to die. I can see that. Once again, a victim of my own success. Ja tässä kun ratsastetaan tällä hevoskärryllä, niin jos sä lähdet tonne liikaa tonne pois tieltä ratsastelemaan, niin kiveen kiinni. Vissiin jäi. Menes nyt, hevonen! I give so much, still they take. We live in an uncivilized and graceless world, friend. Mielenkiintoista käydä sometimes. Still, at least I met you. Good God, four of them! Oh, God! Niin, Vestigensiltä lähtee helaatuun. No tuossa nyt jouduttiin pikkusen joka tapauksessa käydä tuolla pellon puolella, kun hevoset ei suostunut menemään eteenpäin. Nämä kärryt välillä on vähän tämmösiä. Melkein kannattaisi tähdätä aseella, kun tuossa justiin sanottiin siitä, että niin, tämä kärry pysyy tiellä, jos sä lähdet tähtäämään aseella. Mutta siinä on semmonen juttu, että se ei välttämättä se hevonen sitten mene kuitenkaan sitä tietä, mitä sä haluat, tätä merkittyä tietä. Että sen takia tuota niin voi olla sitten varsinkin tuollaisessa risteyskohdissa, niin pitää olla varovainen siitä, mihin päin se sitten menee, jos lähtee ammuskelemaan. Mutta ainakin jos ottaa tähtäyksen ja lähtee ammuskelemaan, niin ainakin se pysyy tiellä, että sillä lailla ainakin säästettiin West Dickensin henkeä sitten tässä. Thank you, sir. Thank you. You're a gentleman and a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but no niin, ei muuta kuin välskärille vanha patu ja toivotaan, että jäät henkiin. But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for. Mutta vaikka onkin vähän ärsyttävä gubbe ja muutenkin tuota niin latvasta laho, niin kuin monet täällä villissä lännessä, niin häntä tarvitaan kuitenkin siihen, että päästään tonne sitten Fort Merceriin hyökkimään. Onkos täällä nyt hevoskärryjä ollenkaan? Ei oo hevoskärryjä meille saatavilla, niin mennään sitten tänne, otetaan taas tämä basic campsite ja no, kuinka kauan sitä nyt pitää oikein juosta, että saa sen campsitein laitettua? No nyt oli tarpeeksi kaukana. Campsite pystyy ja sen jälkeen pystytään fast travelia käyttämään, että päästään tonne McFarlanen Ranchille. Ja jos en nyt aivan väärin muista, niin kun tätä pikamatkustusta käyttää, niin tämä kello menee eteenpäin sillä lailla reaaliajassa, että kuinka kauan sinne nyt kestäisi about hevosella tai kärryillä mennä, niin voi olla, että ei ole enää yöaika siinä vaiheessa nyt, kun sitten saavutaan tämän latausruudun jälkeen tänne. Joo, täällähän onkin jo aivan silikka päiväsaika. Käydään juoksentelemassa Bonnieta tapaamaan, minkälaisia tehtäviä hän nyt sitten meille antaa. Edellisellä kerralla saatiin hevoskilparatsastusta ja saatiin vähän yöllistä vartiointia harrastaa jäniksiä ja kojootteja saatiin pistää lihoiksi. Have you, Miss McFarlane? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. I'm afraid those aren't my plans. See, I already have a life. Well, McFarlane on ilmeisesti ajatellut, että John aikoisi täällä elämää sitten ruveta rakentamaan täällä. Ja vähän ehkä voisi kuvitella jopa näistä puheista, mitä Bonnilla on Johnia kohtaan, että tässä jopa yritettäisiin saada oikeasti tuota niin Marstonista isäntä tänne McFarlanen Ranchille, mutta valitettavasti tosiaan on Marston, niin hän on naimisessa ja hän on myös uskollinen vaimolleen. No ei nyt voi sanoa, että valitettavasti, mutta sillä lailla niin kuin Bonnieta ajatellen, että kun hän täällä ypöyksin vielä Hameväen edustajana sitten villissä lännessä, joka on tokikin miesten maailma, niin kuin moni asia muukin oli
oli tuohon aikaan, niin, onhan se aika kovaa, sitten täällä yrittää menestyä. I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it. Mutta nyt hän uskoutuu kuitenkin Bonnielle sitten siitä, että hänen, vaimonsa ja poikansa niin on, vähän niin kuin panttivankina sitten, että jos ei hän saa hoidettua asioita Bill Williamsonin kanssa loppuun asti. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland. Mutta kuten toi tämän tehtävän nimi tuossa alussa osasi kertoa, niin, meillä on nyt sitten tätä aitoa karjapaimenen tehtävää on luvassa. Elikkä lehmien paimentamista. Tämä on niin kuin myös vieläkin tätä vähän niin kuin tutoriaalia tässä, että vaikka päästinkin tosi toimii monella saralla edellisellä kerralla ammuskelemaan gang hideouttiin ja, muutenkin sitten nyt tämä tästä pikkuhiljaa vasta pääsee alkuun. Ja niin kuin sanottu, niin tämä ensimmäinen puolisko pelistä melkein niin on, silkkaa tutoriaalia muutenkin erinäisten asioiden suhteen. Mutta tässä nyt kun päästään ruotimaan, John oikein lähtee avautumaan Bonnielle, että tavallaan, että vähän ehkä selittää sitä, että minkä takia hän on sitten joutunut tuommoiseen huonoon seuraan, että kun on orpo poikana ollut ja sitten sieltä, tämä ilmeisestikin tämä Dutch, joka on sitten ollut sekä Bill Williamsonin että John Marstonin kummankin niin kuin, vähän niin kuin oppi-isä siinä jengissä, missä he on ollut, niin on sitten kouluttanut hänestä tällaisen raavaan miehen. Mitä hän nyt sitten tänä päivänä on? Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Well, I can try. Ei muuta kuin lehmät laitumelle. No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Ja kuten ollaan saatu tietää tässä, niin John Marstonilla on myöskin oma tila tuolla jossain. Niin myös hän osaa käsitellä tätä, karjaa. No niin, vauhtia sieltä. Edellisellä kerralla saatiin nähdä, että ei ollut Bonniesta Marstonia hevosratsastuksessa voittamaan. Toivotaan nyt, että hän vähän ripeämmin tässä näyttää. Näyttää meille nyt se paikka, mihin mennä. Niin, täältä mennään ojaamaan lemmut laitumelle. Lemmut näkyy kartassa tommosena yhtenä isona könttänä. Itse asiassa tällaista lehmien paimentamista, niin mehän ollaan nähty jo tuota, niin jos olette pelannut joskus The Legend of Zelda Twilight Princessia, niin siinä oli yhtenä tämmöisenä sidequestinä, joka on itse asiassa myös pakollinen, tai ainakin muistaakseni pakollinen, niin siinä itse päätarinassakin, niin tällä on samalla lailla, että juostaan tommosen lehmäporukan takana näin, ja ohjaillaan sitä sitten riippuen siitä, että kummalla puolella tuota lehmäporukkaa sitten kulloinkin ollaan. En tiedä, onko tähän ohjaussysteemiin saatu inspiraatio Twilight Princessistä vai onko se keksitty ihan itse, joka tapauksessa erittäin samankaltainen. Ja nyt sitten päästään ohjaamaan oikeasti sitä vähän isompaa lehmäporukkaa ja yritetään pitää tämä
Tämä sonni täältä, joka yrittää karata, niin... Let's go! Come on, Mr. Marston, you can do better than that! Menkääs nyt. Siinä, sinäkin siinä. Menkää, menkää. Hyvä. Ensin pitää saada koko lehmäkasa paikalleensa, että sitä pystyy lähteä paimentamaan. Ilmeisestikin täällä villissä lännessä ei ole käytetty mitään koiria tai muita tämmöisiä. Ne nyt on ehkä enemmän muutenkin niin kuin lampaiden paimentamiseen, että tiedä vaukkoituisiko lehmät sitten vaan koirista. Tänne nyt ainakin nämä sarvipäät saatiin. You're not bad with the herd. Ranching might be your true calling, Mr. Marston. Either that or you were a cow in a past life. Thank you, Miss McFarland. I'll see you later. I have work to do back at the ranch. Joo, kuten sanottu, niin kyllä sitä on tullut omalla tuota, omalla maalla harrastettua tätä lehmien paimentamista, niin ei tossa nyt oo sen kummempaa. Mutta tosiaan allekirjoittanut niin kuin pelaaja täällä ohjaimen toisessa päässä, niin ei tokikaan ole lehmiä paimentanut, vaikka tuota niin perheeni toki on tuota silloin paappavainaan nuoruuden päivinä niin on omistanut toki myös karjaa, mutta ne pistettiin pois sitten siinä vaiheessa, kun rupesi olemaan tuota mumma huonona, ja sen jälkeen sitten ei paappa yksistänsä saanut sitä pirettyä sitä tilaa pystyssä. Mutta pellot jäi sitten kuitenkin, että siitä jotakin tiedän siitä peltojen hoitamisesta. Tokikaan ei missään vaiheessa isämies meikäläisistä ajatellut mitään tilan jatkajaa, ja muutenkin ne pellot on niin pieniä, että ei näin EU-direktiivin aikana, niin ei ole kannattavaa. No mutta täällä yöaikaan nyt sitten ilmeisesti lähdetään hevosia. Well, hello, Mr. Marston. How are you? Hevosia. Fine, thank you. How are you? Sitten kesyttämään. Thank you. Did you meet my father? Ja täällä on sitten itse ukko McFarlane. Drew McFarlane. Täällä teellä istutaan. So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county. Ja something like that. Tosiaan kun nyt ollaan nähty Bonnielta oikeastaan vaan tätä tämmöistä tota karjatilan emäntä toimintaa, niin nyt sitten tulee tämmöistä niinku perinteisempää emäntä toimintaa, että miehet juttelee ja sitten naiset vaan tarjoilee teetä. Mutta Drew McFarlane tässä kertoo, että tosiaan tämä ei ole tämä tilankaan pitäminen, niin se ei ole ihan tämmöistä ruusulle tanssimista. Että täällä on kaikenlaisia asioita tapahtunut, on ollut sairautta ja kuivuutta ja kulkutautia. Ja siitä huolimatta hän ei vaihtaisi ei mihinkään tätä tilan pitämistä. Ja se on justiin tämä, että kun täällä rajaseudulla niin on saanut tämän maan itsellensä lunastaa sillä lailla, kun tämä ei ole ollut missään niin varsinaisesti rajojen sisäpuolella, niin täällä on sitten saanut olla se oman onnensa seppä kaikkien niin kuin tietysti rajoitteiden ja vaikeuksien keskellä. Että senhän takia sitä ajateltiinkin varmasti tätä, että lähdettiin Amerikkaan sitä onnea etsimään, kun sieltä pystyi sen oman maan sitten lunastamaan ja siellä menestyä. Ihan tuota niin paperilla kuulostaa tämmöiseltä hienolta ja seikkailulliselta, mutta kovaa työtä se on ollut. Niin kuin pappa McFarlane sen osaa meille tässä kertoa.
It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Josko täältä nyt löytyisi meille semmoinen vähän nopsempi heponen, jolla sitten pystytään pysyä. You're gonna need this, Mr. Marston. Pysyä. Kenen kanssa nyt sitten ikinä ratsastetaankaan, niin pysytään perässä. Right. Now you got some rope on your belt. Let's see if we can't wrangle some horses. Come on. No niin, mihinkäs lähdetään heppoja narraamaan? Periaatteessa minkä tahansa villihevosen niin pystyy sitten itsellensä breikkaamaan niin sanotusti. You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. Ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. Ain't exactly a state secret it sent you. Well, is he wrong? I saw those men from the train. The government can go to hell, if you ask me. Drew osaa kertoa, että John Marston on sen verran kuuluisa täällä, että on ihan tullut sähke siitä, että, joo, että valtion asialla täällä hoitamassa pahiksia telkien taakse. There's certain things in this country a woman could do much better if you ask me. I ain't gonna argue with that, Miss McFarland. Siellä on uusi kuu. Näkyy taivaalla. Look at the herd. Siellä on heppoja. Sieltä Lassolla hieno hevonen. Reikataan. Jiihaa! Oi. On kanssa minipeli, eli Marstonia täällä selässä sitten heilutellaan ja tuota niin kaikkea saadaan pidettyä heppa. Heppa itsellä. Tietysti mitä nopeampi ja parempi hevonen, niin sitä kauemmin tämä rodeo kestää. Ei ole mikään kauhean vaikea. Siitä ensimmäinen hepo. Mistä sitten? No, jatketaan sitten me Bonnien kanssa täällä. Tuolla näkyy olevan se herde. Sotetaan. Saadaan toinen hepo. Tuo näyttää hyvältä. Siitä hepo. Sinne selkähän vaan. Almost got you. Whoa there. On varmasti melekoista meininkiä yrittää ilman satulaa tämmösen potkiva hevosen selässä pysyä, kun tuota niin. Ja itsellä ainakin mitä on niinku hevosten kanssa ollut tekemistä, niin kyllä on melkein voi sanoa, että on mieluummin pysynyt kauempana, varsinkin tuota jostakin isoista oriista, kun ne on oikeasti kyllä melekoiseen kokoisia. Ja voimaa on, ja varsinkin sitten vielä, kun on nähnyt työssänsä valitettavasti, ja kollegat kertonut, jotka hevosia harrastaa, niin se, minkälaista tuhoa oikeasti voi täysikasvuinen koni saada aikaan, potkasta hampaat sisään, tai jos heittää selästä, niin voi tulla vaikka joku selkärangan murtuma tai jotakin muuta, niin onhan se vakavaa. Mutta siitä huolimatta ne, jotka hevosia harrastaa, niin melkein voi sanoa, että he niinku silleen, että vaikka henkensä uhalla he sitä haluaa tehdä, että ei. Niin, että hyvin kyllä juttu lentää Johnilla ja Bonilla. On se kyllä sääli tavallaan, että ei Marstoni oo vapaa ottamaan tätä. If you can bear to stop killing people tätä tuota isännän paikkaa täällä McFarlinin tilalla. Varmaan pappa Drew olisi samaa mieltä, että tässä olisi mies paikallaan. Minkäs teet? Well done, Mr. Marston. These are fine horses.
Kyllä se on ollut erilaista silloin aikoinaan, että sieltä on vaan voinut villihevosen käydä nappaamassa, jos vaan taito riittää ja tehdä siitä omansa, kun nykyään varmaan pitää olla hevosilla kaiken maailman lisenssit ja omistusoikeudet ja mitä kaikkea. You never did tell me why you were never married, aside from the snobbery that is. You sure ask a lot. I'm just surprised. Lähdetään ilmeisesti sitten narraamaan hevosia laaksoon likelle Armadilloa. Mikäs sen hienompaa kuin tämmönen kuun loisteessa yöllinen ratsastus naisseurassa. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. Ilmeisestikin niitä tosiaan oli niitä veljeksiä useampi, mutta sitten yksi niistä tuota lähti vissiin lukemaan lakia vai mitä ja tai jotakin tekniikkaa. Joka tapauksessa jotain muuta kuin tilan pitämistä ja kaikki muut veljet menehtyi. No, mihinkäs sä jäit? Voi sinnekö me mennään? Mennään vaan. Show me the way. Show me the rabbit. Mitä? No niin, tässä taas hieman immersio ehkä kärsi tästä, että Bonnie kävi tekemässä tuolla tommosen sakkokierroksen. No, minkäs teet? Pelihän tämä on. Niin, ja täällä on sitten lisää villihevosia. Meidän pitää ajaa ne ilmeisestikin sitten tuonne. Onko se justiin toi Pike's Bassin? Sitten, missä käytiin noita rosvoja ammuskelemassa, niin ajetaan sinne kanjoniin ja siellä on kivasti sitten heitä vastassa Bonnie ja miehet. Äläkä sinä nyt jää sieltä joukosta. Let's go. Kannattaa pysyä yhdessä. Joukossa on voimaa. Siinä on Hanging Rock. Hevoset haluaa päästä hirttokiven päälle. Se on valitettavasti niin enempi heidän tiellä, kun pitäisi päästä tuonne kohti kanjonia, niin valitettavasti tommonen iso monumentti tuohon väliin sitten jäi. Niin menkääs nyt sinne kanjoniin, niin hyvältä laumakäyttäytymiseltä. Yes. Looks like we got the lot of them. What magnificent animals. Kuinka monta hevosta ne oikein sai sinne farmille? Varmaan ainakin puolen kymmentä. Mutta sieltä yksi hieno, ei musta ori vaan vaalea ori, niin pääsi karkuun, niin mennäpäs ottamaan se kiinni kanssa kuriin ja nuhteeseen. Kyllä menee kovaa. Siitä saa nopean pelin sitten joku vaan saadaan se ensin breikattua.
Meidän hevonen ei meinaa jaksaa ollenkaan pysyä sen perässä. Tuuspas tänne nyt. Ei riittänyt lasso. Nyt riittää lasso. Jee! Yeah. Siihen vaan kyyttiin. Hieno tämmönen kermanvärinen hevonen. Melkein jo tipahdin. Come on baby! Näin kauan kun kestää tämä rodeo tässä, niin pakko se on sanoa, että tää on varmasti erittäin hyvä hevonen. Ja teleporttas. Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. Don't mention it. Why don't you keep that stallion as your own? Ui, saadaanko me tää hevonen itsellemme? Loistavaa. Pitäisikö hommata oikein satulakin tälle? No anyway. 6 kappaletta ollaan saatu hevosia nyt lisää. Pitäisikö käydä Marsallia jututtamassa seuraavaksi? Voisi olla. Kaupoissa on jotakin uusia tavaroita. Uusia aseita. Marshallilla nyt sitten on varmaan päivätöitä. Me ei varmaan niitä pystytä ottaa vastaan. Pystyttiin! Spare the rod, spoil the bandit. Ilmeisesti taas pistetään vähäsen. Vähäsen tuota, niin laitetaan takaisin ruotuun jotakin rosmoja. We've had this problem for months with this group of bandits who are getting drunk and murdering settlers. Last night they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Women folk then got their... Täällä on jonkinlainen riehuva jengi, joka tuota niin... Anyway... Rellestää juovuksissa ja pistää porukkaa kylmäksi. Se on siihen nähden, että kuinka paljon täällä oikeasti nirhataan porukkaa, niin se, että kuinka täällä ylipäätänsä ketään enää hengissä. Mutta sama juttuhan se on ollut joskus aikoinaan esimerkiksi täällä Suomessa ja Pohjanmaalla tuota häjyjen aikaan, niin väkilukuun nähden, niin miehiä kuoli puukkoihin. Ihan eri malli. Vautsi, me ollaan edelleenkin ilman tuota satulaa vielä. Let's hit the breeze, boys. Nyt otetaan ihan tämä kivääri käyttöön taas. I did. For a man who claims to have found a remedy to all ailments, he was in pretty bad shape. His tonic has helped a great many people. Mr. West Dickensista täällä tulee puhe, ja me päästään itse asiassa tässä videossa varmaan muutama West Dickensin tehtävä tekemään, ja ne on aina ne West Dickensin tehtävät, ne liittyy aina siihen, että pitää narrata rahaa noilta niin viattomilta ihmisiltä, että joko käytetään jotakin Marstonin verrattomia ampumiskykyjä siihen huijaamiseen, tai sitten muulla lailla sitten narutetaan. Mitäs täällä on? No, täällä on näköjään juurikin tällainen paikka, missä on kylmäksi laitettu. Onko nämä nyt sitten...
No, jotakin viattomia ihmispoloja joka tapauksessa on pistetty, sekä hevoset että ihmiset on laitettu. Mikäs ase tämä on? Winchester Repeater, aivan mahtavaa. Tosiaan, jos ette kattoneet sitä ensimmäistä videota, niin kerroin siinä, että paappavainaalla oli tota, ilmeisestikin oliko isänsä tai hänen isänsä Amerikasta tuotu paukkurauta, semmonen 8-kulmaisen piipun omaava Winchesteri 1800-luvulta, joka ei tokikaan toiminut enää. Varmasti juurikin tätä rajaseutuaikaa on ollut se sen pyssyn käyttäminen. Siellä näkyy näköjään korppikotkia jo. On seuraava paikka jo, käydään tutkimassa, että mitä täällä nyt sitten näkyy. Lisää kuolleita ruumiita. And the fire's still smoking. Those scumbags must still be around. Come on! Oh, tässä herkästi tulee kyllä semmonen olo, että haluaa... haluaa nyt jakaa oikeutta, ja oman käden oikeuttahan täällä on paljon täällä myös jaeltu täällä. Richfoodin farm. Täällä varmasti tulee vastahan. Tutkitaas paikka. Täällä ketään. Outhousissa ei ole ketään. Pitääkö meidän käydä nyt tutkimassa, että onko huussissa ketään? Aika hyvin, mutta toi hevonen osa sitten mennä tuohon riuvulle. Huussissa ei ollut ketään. Entäs sitten täällä? No se on ainakin hyvä, että sekin on aika tämmönen perinteinen lännen elokuvissa ja monessa muissakin, että pistetään porukka tuonne tuota niin. Porukka sisälle johonkin latoon ja sitten tuikataan tuleen, mutta täällä on ilmeisesti nyt sitten... Ei oo tuikattu tulehen, mutta on kuitenkin hengiltä pistetty nimittäin. Täällä onko täällä isäntä roikkuu hirressä ja sitten on muutamia emäntiä on sitten vielä hengissä. Ai, kyllä nyt täytyy tälle asialle pistää toppi. Winchesteri käteen ja... Damn! Too close! Näkyy olevan... Mitäs tähän? Hetkiä. Taas jatkuu. Headshot. Pysy alhaalla. Sisään taloon. Now this is getting ugly. Lähellä näyttäis olevan. You and me gonna have ourselves. As soon as you can make run for the shit. Keep your head down. Siihen. Noin, hienosti. Dead Eye on sellainen tuota, ominaisuus, millä saa hidastettua tätä aikaa. Siihen päästään käyttämään vähän myöhemmin lisää ja hieman eri lailla kuin nyt. What have we got here? My God.
Bullard Twins outfit. Niin tässä on vaikka, olikohan tässä 15 ainakin erilaista tämmöistä outfittia, jota pystyy sitten käyttää, kun vaan kriteerit täyttyy, mutta niitä on kyllä aika paljon. Yleensä per asuste sitten niitä kriteerejä. Täällä ei nyt sitten henkijäänet ei ole kauhean tyytyväisiä siitä, että miten täällä on seriffi hoitanut hommansa, kun täällä kuitenkin lainsuojattomat rellestää ympäriinsä. Tokikaan tämä, että vaikka saataisiinkin nämä telkien taakse tai mullan alle nämä, niin eihän ne tokikaan noita menehtyneitä takaisin tuo. Se nyt on ihan selvä juttu. Mutta jälleen kerran tuli pikkusen enemmän intoa taas tuota asia hoitaa loppuun. Ja tässä nyt selviää, että ne Williamsonin miehet, niin ne on kanssa ilmeisestikin yhtä verenhimoisia kuin mitä oli tämä gängi, mikä oli täällä talossa pistänyt porukkaa poikki ja pinoon. Katsotaan nyt, että onko nämä yhteyksissä sitten Williamsoniin millä lailla. Tämä varmaan rupeaa kohta aamu sarastamaan. Se olisi kyllä mainio näky. That somebody on the cliff? Katsotaan nyt, että you just walk away now. Siellä se oli Williamsonin jengiä, se ihan eri lailla verenhimoista kuin monet muut jengit täällä, karjavarkaat sun muut tämmöset. Se on muuten meidän hevoselle on ilmeisesti näköjään ilmestynyt satula aina näitten välianimaatioiden ajaksi. You always did have a high opinion of yourself, John. Dutch always said you were an arrogant son of a bitch. I guess he was about right. Get him, boys! No niin, katsotaas kuka nyt sitten nappaa ja kenet. In that shed. Me ei millään pistoolilla ammuta, vaan Winchesteri kätehen. Se on se juttu. We'll make our stand here. Stay in cover. Why don't you go get some bread? Even this up a bit. What are you doing? Come on. Let's listen. Tuolla ylhäällä. Sieltä ratastetaan. Don't try to be something you're not. Ui! Sä ampu metrin päästä. Looks like that's a lot. Noin. Look what I got here. There's something that's still breathing. No niin, Bill Williamsonin jengi vastaan John Marston 1-1. Norman Deek. Elikkä tämäkin yksi ilmeisestikin John Marstonin vanhoista kamuista. Thank you, Norman. Thank you, Mr. Deek. Mighty kind. Tai sitten tämä oli Seriffin tuttuja täältä, paikallisia. Niin, katsotaan löytyisikö näiltä miehiltä, jotka täällä on henkeensä heittänyt, niin löytyisikö vähän repeater-ammoja. Jäänyt vähän vähiin nämä meikäläisen. No, nyt on jo 90, niin. No niin. Katsastetaanko sitten katsomaan Mr. Oho. Mitäs täällä tapahtuu? Ui, ui! Yeah!
Mikä täällä oli? Ilmeisestikin joku kunnian mies on täällä joutunut hyökkäyksen kohteeksi ja sen koommin sitten on tuota niin jättänyt meille sitten perinnöksi sitten mitä tuolta Moonshinea nyt löytyikään. Elikkä nämä on yksiä tällaisia, mitä tuota niin täällä saattaa tulla vastaan tämmösiä, että jotkut on noita tuota kunniallisia kansalaisia, niin täällä pysäyttänyt ja sitten heidän pitää pelastaa. Valitettavasti tässä nyt ei mitään pelastusta kerinnyt antamaan, kun siellä oli jo henki viety mieheltä, mutta... No niin, kuinka pitkä West Dickensin luo onkaan? Ei kauhean pitkää, eli ei muuta kuin tässä aamun sarastaessa ratsastetaan Mr. West Dickensin luo ja katsotaan, että... Mitä hän haluaisi palvelujamme. Että joutuu tännekin tullut johonkin tiettyyn aikaan päivästä. Ei! You shall not give false testimony except for profit. No niin, eli päästään varmaan huijailemaan. Huijailemaan muita ihmisiä. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Ilmeisesti ei lääkäri ja ihmeparantaja, eliksiiriparantaja, niin eivät sitten ihan yksi yhteen. Nigel West Dickens of East Cheap London. Sitten tuota, olleetkaan mielipiteet heillä sitten. At your service. At my service. At everyone's service, at the service of science, of knowledge, of life. Eli nämä voimaannuttavat mikstuurat oli sitten tehty mistä hyvänsä, niin tämmönen, jos nyt joku vaikutus, niin placebo-vaikutus ainakin niillä on. Että en tiedä kuinka paljon tällaisia onnenonkijoita oikeasti oli villissä lännessä, mutta ainakin toki kaikenlaisia tällaisia on sitten myöhemmin, kun täällä mahdollisuuksien maassa, kun saa elää ja yrittää, niin... Ja lääketiede muutenkin, kun ei se loppujen lopuksi ole sillä lailla niin kuin ihan välttämättä, ainakaan sitten näiden antiikin menestyneiden aikojen jälkeen, niin ei ollut niin välttämättä näyttöön perustuvaa, niin kauhean kauan aikaa vielä, niin on pystynyt sitten kaikenlaisia mukatroppeja keksiä. Ja kyllähän nykyäänkin vielä tuntuu, että on olemassa kaiken maailman laihdutuslääkkeitä ja muita tämmöisiä, johon sitten ihmiset tykkää uskoa, että ota tämmöisen pillerin päivässä, niin ei haittaa, syöt kuinka paljon tahansa, niin painoa ei kehkeydy. No niin, kuinka ollakaan, Richwood Farmilla käytiin jo äsken. Ihan pelastamassa porukka, niin onko nyt niin, että Mr. West Dickens, niin hän haluaa nyt välittömästi lähteä näille raukoille sitten myymään eliksiirejä, että näillä parannette vammoista. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine battle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. More convincing Othello there has never been, and so shall you, a fair Iago or Cassio make. I don't like the sound of this. Ja kuten sanottu, niin aika paljon tästä pelistä ollaan matkalla johonkin päin ja kuunnellaan turinoita. And how does this involve me? Stay on the road! You're going to destroy the merchandise! We're going to... No, en minä nyt aivan hirveän kauaksi tiestä mennyt. Advantage.
I'm really starting to regret this. I'll drop you off at the outskirts of Ridgewood. That way, it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly. John Marstonin kykyjä käytetään hyväksi sille, että saadaan. Saadaan väki vakuutetuksi siitä, että kannattaa ostaa mikstuuraa. See you shortly, and showmanship. Ridgewood Farm, täällä justihin oltiin. Kauhia verilöyly on ollut, mutta näyttää, että täällä nyt ei aivan hirviää tuhoa on ollut, että aika nopeasti se on siivottu kyllä jäljet, ei voi muuta sanoa. Friends, hardworking souls of Chola Springs, gather round, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago? Joo, tuo reumatismi on tainnut tautina olla kyllä sellainen, kun siis on kuullut, että äitini isä, eli paappa vainaa toiselta puolelta, niin että hän sotien jälkeen, kun hänkin siellä palveli sitten rintamalla, niin sotien jälkeen oli reumatismin kourissa sitten tuolla sängyn pohjalla hyvän aikaa, niin oikein kukaan sillä lailla tiedä, että mikä se reumatismi oli sitten loppujen lopuksi, että oliko se niin kuin jonkinlaista mahdollisesti kenties jopa niin kuin masennusta tai jotain muuta tämmöistä, niin kuin, joka aiheutti kyvyttömyyttä. Sitten, tai se niin kuin, diagnoosi laitettiin niin kuin moneen asiaan. Se ei ollut vaan yksi ainoa tämmöinen niin kuin, oire välttämättä. Että vähän niin kuin silloin aikoinaan tuota naisille annettiin diagnoosia hysteriasta, melkein mikä tahansa oli. Et joo, hysteriaa se on, ja nykyään taitaa olla siis ihan hysterektomia, niin toimenpiteen nimenäkin tuo kohdun poisto, niin se on niin kuin hysterian poisto, että vielä nykypäivänäkin puhutaan siitä, että se kummittelee vielä tuolla taustalla, vaikka tiedetään, että naisten vaivat, niin eivät ne mistään hysteriasta välttämättä johdu. Mutta nyt ollaan pikkusen West Dickensin litkua juotu, ja nyt muka Marstonilla on sitten ampumiskyvyt, tai näkökyky on parantunut aivan mahdottomasti, niin nyt pitää sitten demonstroida, että kuinka hienosti me osutaan tuohon kalloon, mikä tuolla roikkuu tuolla. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Kyllä se sopii. What's this? Remarkable! The eyesight of an eagle, granted by imbibing Dr. West Dickens' own patent tonic. Anybody can make that shot. Ukko is not impressed. If your eye is so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? Eli hattua pitää lähteä seuraavaksi räiskimään. Ja tässä päästään Deadeyeta taas käyttämään. Ja nyt tulee itse asiassa Deadeye level 2. Eli tuossa kun tätä aikaisemmin niin saatiin kun Deadeye päälle, niin saatiin räiskiä sinne minne huvitti. Nyt me saadaan maalata niitä kohteita. Nimittäin tällä viisiin. Ja sitten vielä myöhemmin pelissä niin saadaan semmonen, kun tässä noi rastit tulee automaattisesti, kun sä ton kohteen päälle viet ton kursorin. Niin myöhemmin sitten niin sä saat itse R1:llä maalata niitä kohtia, mihin sä haluat ampua. Nyt sitten nyrkkitappelu. Noin, sinne tipahti. There it
skeptics and dissenters irrefutable proof. Tätä ei nyt voi kukaan epäillä enää. John Marston on West Dickensin eliksiireillä voimaantunut. Who the hell do you think you are? You ain't leaving here alive. Ei muuta kuin sieltä vaan Dead Isla ase kädestä, kuten oikean lännen sankarin kuuluukin. Tyypit heti on kyllä bottoms up. I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Joo, Marstoni ei oikein perusta tämmöisestä humbugista. Head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament. And I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Elikkä vaikka tämä West Dickens onkin tämmönen ärsyttävä, vanha mies, niin hän on saanut sitten, on lukenut tuota Iliaan ja Odysseian ilmeisesti ja saanut ajatuksen sitten, rupeaa heti puhumaan Troijan hevosesta, millä lailla hän saisi sitten tuota Marstonin tuonne Fort Merceriin salakuljetettua sisälle. Niin. Tässä ruvetaan nyt sitten muita yhteistyötahoja haalimaan tähän, että saataisiin tämä Troijan hevonen rakennettua. Te joudutaan nyt sietämään valitettavasti sitten tätä West Dickensia sen verran. Ja onko tässä nyt niin sitten, että oi, tuosta pääsis horsebreaking jobia tekemään, mutta ei me nyt sellaista ruveta tekemään. Tässä muutenkin rupeaa jo sen verran kauan ollut pelattuna, että ehkä me ei nyt sitten enää sen enempää tällä kertaa pelata. Elikkä tommonen yhteistyötaho kuin Seth on meillä seuraavaksi. Katsotaas missä kohtaa hän täällä on kartalla. Tuolta löytyy Seth. Sitten olisi vielä McFarlanein tilalla olisi töitä tarjolla. Me voitaisiin seuraavalla kerralla tehdä vaikka niin, että aloitetaan tuota McFarlanein hommilla ja sitten tutustutaan tähän meidän Sethiin, joka tuolla ilmeisesti haudan kaivuu hommia harrastaa tuolla. Sitten tuolla Suits Chapelillä. Ja täällä on taas Treasure Hunter. Ui, pitää pelastaa Treasure Hunter. Mitäs Treasure Hunter? There's much treasure here. You want map? I retire. Here, take map. You earn it. Okei, eli tästä lähtee nyt sitten meidän aarteen etsintä ja metsästysura. Eli tuota niin, me saatiin nyt kartta, joka kertoo meille, että täällä olisi Hanging Rockin lähellä on meillä aarre löydettävänä. Ja jokaisesta aarrepaikasta niin sieltä löytyy sitten seuraava aarrekartta, ja yhteensä onko niitä nyt 9 niitä aarteita sitten löydettävänä, niin aloitetaan vaikka seuraavalla kerralla saman tien sillä, että etsitään tämä ensimmäinen ja vaikka toinenkin aarre. Katsotaan sitten, mihinkä tie vie. Mutta tallennetaan tähän. Kiitos kaikille seuraamisesta. Tässä osassa saatiin kaikenlaista hauskaa lännen touhua tehdä. Saatiin harrastaa ammuskelua, lehmi, poikailua ja hevosten kesyttämistä. Seuraavalla kerralla sitten lisää samaa nannaa. Ei muuta kuin moi!